Nykyään antropologinen elokuva on sellaista. Ruotsalaiset ja tanskalaiset tekee Don't Worry, Be Happy -elokuvia. Neuvostoliittolaiset on huolehtivia äitejä ja tekniikan kanssa. Me zoomaa ja vemppaa kameraa. Amerikkalaiset ja kanadalaiset on poliittisia ja kriittisiä. Suomalaiset haluaa tehdä kaunista taiteellista jälkeä, jossa alkuperäiskansat puhuvat itse ja me ei selitetä mitään. Ainoa elokuva, jonka mä olisin halunnut tehdä, mitä nyt on nähnyt, on kanadalainen, joka kuvaa sitä, miten Kanadan ilmavoimat lentää Eskimo-alueella matalalla ja tuhoaa tällä tavalla luonnon ja kaikki eri olosuhteet. Ja tästä sisuntuneena nämä Eskimot järjestää mielenosoituksia lentokentällä ja hyppiä juoksee siellä ja tulee pidätetyksi. Se oli musta kaikki innostavin elokuva. Tämä World Trade Center on alkanut hermostuttaa, koska meillä on suunnittelussa Singaporen matka ja mun äitini painostaa meitä luopumaan siitä. Hän ei halua orpoja lapsenlapsia. Ja mitä siinä voi? Ei ole mitään argumenttia, jolla niin kuin todistaa hänelle. Että eihän tässä nyt niin käy, että eihän maailma niin paljon ole muuttunut. Sitten mä oon alkanut kartoittaa, että mitä ihmistä ajattelee. Ja kukaan ei ole perunut vielä matkaansa tämän takia, mutta ihmiset empii suunnitelmia. Meidän pitää ensi viikolla päättää lentolippujen maksusta. Ja mä en osaa päättää. Ainakaan vielä. Oi, natti. Se oli Belgi. Joo. No niin. Kyllä kohta saa yhden. Se ei välttämättä riitä.